vasta monen tunnin päästä, mutta tota noin, niin en siltikään ehkä laitanut ekstra paljon meikkiä. Tää tuntuu vähän hassulta. Mun ei olisi pitänyt tunnustaa tätä. Kyllä
kyllä mä siinäkin kyllä aika tehokas on. Tää toisen silmän laittaminen on tosi hankala, kun tää peili on kaukana ja tota... No ylipäätänsä. Silmiin. Mä en varmaan itse asiassa tän enempää nyt tällä kertaa laita edes meikkiä, koska tota... Menen sinne crossfittiin. Nyt mulla on tullut sellaa dilemma, ettäkö... Mulla on salijäsenyys toiselle salille, mua ei yhtään huvittais enää käydä siihen nyt, kun mä oon innostunut tästä crossfitistä, niin... Tulee melkein käytyä vaan siellä crossfitissä, niin mun pitäisi ehkä vuokrata se mun kortti eteenpäin. Toinen vaihtoehto on se, että mä voisin antaa se mun tyttärelle, mutta tavallaan mun pitäisi ohjata se siihen niin kun, käyttään sitä, kun ei se nyt, mä en usko, että jos on yksinään sinne mennä vipsuttelee, että hän siellä niin kun sitten yksinään pystyisi toimimaan, on kuitenkin vielä sen ikäinen, että tarvitsisi ehkä ohjausta. Mutta olisi ihan hyvä, että hänelläkin olisi joku liikunta-asia, että täytyy sali olisi varmasti ihan fiksu juttu sinne suuntaan. Mutta mä en ole itse asiassa, en ole varma, se varmaan on ihan ikänsä puolesta sellainen juttu, että hän ei pääse sinne ennen kuin hän on, mitä pitää olla, että pääsee salille yksi, 16, 15, 16, ehkä. Niin hän on vasta niin nuori, ettei välttämättä pääse niin kuin sinne sitten yksin menee, niin toisaalta se on sitten pointless meikäläiselle niin kuin sitten sitä ottaa. Katsotaan, mutta ehkä tutustuu ennen sääntöprotokollaan nyt niin kuin ensimmäisen. Kynnet on näköjään taas armottoman huonossa kunnossa. Tämä mun vaaleanpunainen väri on niin kuin näköjään rapisemassa taas pois. Pitää ottaa kokonaan pois. Mulla on vähän semmoisia kausia aina kynsien lakkaamisen kanssa, että välillä niin kuin tulee lakattua enemmän kynsiä ja säännöllisemmin. Sitten taas pitkiä aikaa, että ei ole mitään kynsissä. Tulee kyllästyspiste. Mut joo, nyt on kyllä lakkaillut monta kertaa. Nyt on vähän tämmönen barbivaaleanpunainen näkyy, kun se teille sinne näkyy. Tosin lähdössä juuri pois. Kynnet ja hiukset kyllä kasvaa kiitettävän nopeasti tai nopeatempoisesti, mutta mä oon tämmösen hennon tukan ihminen ja hentojen kynsien ihminen tuntuu helposti nää myös sit niinku louhkeille. Se on muuten semmonen asia, että siihen mä kiinnitän aina huomioon ehkä just sen takia, että kun itellä on tosi hento tukka, niin jos jollain on tosi paksu tukka, semmoinen letti, joka on sellainen tällainen, jossa on letitettynä selkään. Niin mä oon aina sieltä, että miten voi olla tommoista tukkaa kellään. Vitsi, miten siisti. Mut sit taas toisaalta, kun on jutellut itse paksuhiuksisten ihmisten kanssa, niin sit ne on taas niinku hätää kärsimässä sen kypäränsä kanssa. Että tota, et sit sitä pitää keventää ja tehdä sitä ja tätä ja tuota. Ite on vaan lähellä. Mistä taisin lisää tukkaa? En mistään. Tai jatkoista saa kyllä, mutta ne kuluttaa vielä enemmän tuota hiusta sitten. Joo. Sama asia on se, että mulla on siis tosiaan tyttölapsista vanhin on 13, niin hän on kovasti ollut jotenkin hiusten värjäämisen kannalla. Mä oon sillä, et värjää. Et ei tule kyseeseenkään. Et hänellä on kanssa sellainen hento, just lautoin on ihan blondi. Niin tavallaan sitten, jos tämä lähtee sorkkiin tässä vaiheessa, tai yleensäkään ehkä missään vaiheessa, niin siitä ei kyllä niin sanotusti hyvä heilu. Tota, mutta missä vaiheessa lapselle tulee itsemääräämisoikeus ja hän rupeaa värjäilemään ilman, että äiti saa sanottua juuta aika jaata. Musta tuntuu, että mä saan tietää jonain päivänä, mikä se ikä on. Joo. Mä oon tässä tänään tosiaan etänä kotona, teen etähommia. Lähinnä siis naksuttelen tietokonetta ja katson jaksojen osia. Jaksoista tulee kooste nyt, että tavallaan tämä koosten jaksot siis kootaan. Yleensä ne tehdään osissa, siinä on semmoisia omia blokkeja ja sitten ne kootaan lopuksi yhteen ja sitten se lähtee eteenpäin myös kanavan väelle. Sitä uutellessa. Tämä on niinku palkitseva vaihe, koska näkee sitä valmista materiaalia ja näkee miten hyvä se tulee ja voi olla sellainen, että jes! Että tää menee just niin kuin pitää. Sitten tulee hyvä mieli. Ja no meille ja tulee ja laskuja tulee hyväksyttäväksi. Budjettivastuuhan on TV-tuottajalla.
Mutta joo, mä oon saavuttanut nyt elämässäni sen pisteen, että ketään ei pidä hakea niin kuin mistään enää niin kuin päiväkodista. Kuraa, vaatteiden määrä alkaa olla aika zero. Kumisaappaat tietenkin kaikille löytyy ja sadetakki. Mutta aika usein ei valitse sateenvarjoja kumpparit, jos sataa vettä. Että se niin kuin aika on ohi. Tänään saatoin vähän matkaa poikaani koululle, koska mä nautin siitä, että hän tykkää, että mä tulen kävelemään hänen kanssansa. Niin kyllä mulla vähän semmonen haikeus tuonne sydän alaan tuli, että tuolla toi mun pieni menee. Että se on koululainen. Että mulla ei oo enää niinku, ei oo enää pientä lasta. Että sama ajatus oli silloin jossain vaiheessa, kun mä tajusin, että melkein mun kaikki lapset on niinku humpsautanut sinne. Esimerkiksi Lindexillä on se semmonen niinku isompien lasten vaatekategoria, joka alkaa sitä 3-4 muistaakseni. Niin jos on semmoisen isojen vaatteita, eikä mitään kivoja kuoseja enää, eikä mitään kivoja värejä, eikä mitään, vaan ne alkaa olla semmoisia teinarivaatteita. Niin sit kun mun kaikki lapset yhtäkkiä oli siellä osastossa, niin mä olin ihan sillä, mulla ei oo enää semmoista lasta, joka käyttäisi näitä kivoja haikuja, kuosisia paitoja tai mitä nyt ikinä. Niin se oli vähän sellainen, niin kuin, että tuli surku. Niin se aika meni. Tavallaan hyvä myös, että menee, mutta kyllä sitä vähän tällainen äiti-ihminen siinä saattaa joskus vähän sydän kiepsahdella ympäriinsä. Ja toivoo tietenkin, että lapsille menee kaikki hyvin ja niiden polku on tasainen kulkea. Tai en mä tiedä toivoksi, että polku on tasainen kulkea. Mä toivon, että heidän polkunsa on sellainen, että vastoinkäymiset, jotka sen polun matkan varrella tulevat, ovat hoidettavissa olevia asioita. Ja mitä järkeä toivoa sellaista tasaisuutta, koska sitten jossain vaiheessa kuitenkin joku ruskea asia iskee tuulettimeen. Ja jos ei ole joutunut vastoinkäymisten kautta opettelemaan, miten niitä asioita niin kuin kohtaa, niin sitten se tulee jossain vaiheessa joka tapauksessa eteen. Se on helpompi, että se tulee niin kuin pieninä erinä nuorempana, jotta sä oot valmis ehkä niihin aikuisuuden haasteisiin, missä ne kulut saattaa olla huomattavasti isompia. Joo, eli ei täyttä tasaista semmoista semmoista tietä, kiitos. Tai ehkä sille pum, pam, sille. Joo. Mutta tällaisia pieniä arkisia ajatuksia ei mistään. Ja samalla kaikesta, mikä universumissa on tärkeää. Juu. Ei, eikä semmoisen loppuun kerran vielä semmoisen hassun tapahtuman, joka tuli mulla eilen vastaan, kun mä lähdin töistä. Moni teistä tietääkin, että mä menetin mun erittäin hyvän rakkaan ystävän tuossa toukokuussa ja olen surrut häntä kovasti. Niin eilen liikennevaloissa, kun mä lähdin töistä, niin yhtäkkiä mulla tuli siinä liikennevaloissa sellainen tunne, kun mä menin eteenpäin itselleni tyypilliseen rivakkaan tahtiin. Erittäin touhukkaasti, mä oon hyvin touhukas naisihminen, niin yhtäkkiä mulla tuli sellainen olo, että ihan kuin hän kulkisi mun selän takana. Siis niin voimakkaasti tuli se tunne, että mä niinku vilkasin tälleen olon yli, missä ei ole tietenkään mitään järkeä. Mutta vilkaisinpa kuitenkin. Ja tuli myös voimakkaasti sellainen olo, että kun tää mun ystävä aina nauroi silleen, että miten nopea tempoinen mä oon. Että miten mulla on niitä semmosia viuvau- ja huisaispäiviä. Niin mä kuulin jotenkin hänen niinku naurunsa. Semmosen hyvän tuulisen. Niin kuin toteavanko sen siihen, että sulla on taas tollaan nopea päivä. Se oli tosi erikoinen hetki. Et mistä se tuli mieleen? Mistä nää yleensäkään tulee mieleen? Onks nää aivojen tekemiä asioita vai onks ne todellisia? Ajatellaanko, että ihmiset, jotka ei oo enää täällä niin kuin materiassa mukana, niin onko se kuitenkin sielullisella tasolla olemassa? En mie tiedä, ei mulla ole kerrottu. Mä otan kaiken sellaisena, kun ne tulee, enkä kyseenalaista, enkä tuomitse, epäile, sano mitään niin kuin poikkipuoleista. Mulle se oli lohdullista.